niin, hyvää iltaa kaikille. Tai mihin aikaan nyt koskaan katsottikaan tätä videoa. Nyt aloittaisin tästä pelistä pelisarjan taas vaihteeksi. Näin pitkään ajan jälkeen, kun pitkästä aikaa kuvaan tälle kanavalle yhtään mitään. Niin. Aloittaa tosta uusi pelisarja. Tää on päivittynyt, niin kuin huomataan. Tänne on tullut kokonaan uusi vaikeusaste. Vielä vaikeampi kuin tunkeilija. Mut me mennään tällä. Sain kyllä pelata tällä Vaaniallakin, mutta mennään Vaanialla. Onpahan kivempaa katsottavasti. On vähän haastetta pelissä, niin ei mitään ihan lässyllä. Voitais aloittaa tuolta. Ihan vaan näin niinkö. Sitten lumikuulukin ovat kuullut pelissä 1000 km. Niin. Onko se kuluttaa nyt 2? Toi on hyvä. Tehokas kone. Hyötykös on toi. Kylmä fuusio on viettänyt Ukrainassa päivä, joten tulee enää sitten toi. Tuossa on ainakin tällä hetkellä mitä mulla näitä nyt auki, niin kaikista hyvä menellä pajahemmat. Mennään toikin nyt yöllä. YouTube. Noin. Toi on ihan se meni Uun kanssa. No, voi, ei voi mitään. Tosiaan, niin nyt mä saan tän mikin, kun mä lähdin tänne vanhempien luota, kun mä kävin lääkärissä tuolla kaupungissa, isossa kaupungissa päin, niin kävin siellä jalan takia, kun se on paskalla. Niin. Sitten kävin kotona tai vanhempien luona hakemassa vähän kammaa, kun tosiaan olen muuttanut nyt sitten. Hommasin oman kämpän uudesta paikkaa, niin pystyy sitten kuvailla vähän mukavammin. Sitten paska kiinni. Sitten niin muitakin kanavia, mistä mun videotuotantoa voi katsoa, niin on TikTokki, löytyy samalla nimellä, mikä näkyy YouTube-kanavalla Pajaviilikuvassa ja Bängei-kuvassa. Sillä nimellä pitäisi löytyä, voi linkata senkin tuohon kanavan kuvaukseen. Ja sitten sama toi vitsi. Ja sitten jossain kohtaa Kik. Niin sitten siellä on kans live ja sitten jossain kohtaa, kun tästä lähtee pyörimään vähän vajemmin. Tai toivottavasti kun lähtee. Koska olen kyllä alkanut huomaamaan, että ei toi oikein niin alkaa vähän tympimään toi 7 tai jopa 6 aamulla häjääminen johonkin päivätöihin. Päätin nyt sitten alkaa koittamaan ihan oikeastikin saada itselleni somesisällön tuotannosta jonkinlaista työtä, että saisin ehkä tehtyä tätä sitten oman yrityksen kautta niin noin sivutoimisena bisneksenä pienkoneen hommille. Ja niitä pienkoneen hommiakin tossa sitten kesällä kun jalkakin on kunnossa ja on lämpimämpi, niin tulen kuvailemaan aika hyvin, koska mulla noita hommia on aika hyvin. Esim. Yksi Volvo-projekti on tässä nyt keskeneräisenä. Volvo Amazoni täytyisi männät saada lohkosta
pois. Aivan helvetin jumissa. Mutta tosiaan mä teen sitä videoa sitten tossa kesemmällä, kun on vähän lämpimämpi kelejä, niin ja sit mä saan tohon mun Sonyn videolla mä ajan uuden muistikoitin. Niin sitten sillä pääsen kuvaamaan sitä hommaa. Täytyy ne käydä 2 valtaoili. Ja muuttamalla hakemassa vähän hiipalkkia, että saan hitsattua kasaan tommosen ite tekosen pullotukki päässi niin, että mä saan pois tuosta 20 tonnin voimalla pois. Mutta joo, nyt tulee sitten tuolla kesän saakka ainakin niin tulee näitä pelivideoita selkeästä peleistä. Mulla on muutama peli, mitä mä ajattelin, että vois pelata YouTube-kentässä läpi. Ja tää nyt on yksi niistä. FS22 tulee jossain kohtaa lisää, kunhan mä saan sen vaan toimimaan sen paskaläjän, kun siinä ei toimi kyntähommat tällä hetkellä. Ja muu ei jostakin syystä halua kyntäytyä, tai maa ei halua kyntäytyä, vaikka sitä kyntäis millä logiikalla ja millä tavalla. Onks mulla polttopuuta? Ei tietenkään. Tai saa, mulla on yksi tulitikku nää. En kuluttava tulitikkua. Metitään, kun tosta saadaan puuta. Tosta ei saada ilman. Hetki. Onko täällä muualla jotakin mistä vois saada? Täällä lampusta ei. Täällä ei ole kivääjä tietenkään. Vettä on. Vettä ei voi koskaan olla tässä pelissä liikaa. Eikä safkaa. Etenkä tässä pelimuodissa tai tässä vaikeustasossa. Tässä pitää hyödyntää niin joka ikinen pieninkin asia, minkä vaan löytää. Eläinten nahasta koivun taimiin ja sun muuhun tommosiin pieniin keihin ja sun muuhun. Mut tästä saadaan nyt toivon mukaan ainakin soihtuja. Sytyttäisitkö sen sitten yhdellä kertaa niin, että koska meillä ei oo tulitikkuja enempää. Haista paska sitten. Ja sinne meni meidän viimeinkin tulitikku. No nyt on onneksi sellainen valosa, että voidaan mennä katsomaan ja tutkimaan, jos löydettäis tulitikkuja tai lyöntiä auta, millä saadaan tulet aikaiseksi sitten. Tää oli sinänsä ihan hyvä alkuspotti, koska täältä useasti löytyy ase, vaikka sä spawnaisitkin tähän osaan mappia. Täällä löytyy muutenkin lähes aina luuttia. Oli melkein mikä oikeustaso tahansa. Vähän niin ajantatiltakin. Tuolla mitään sellaista sinne kannattaisi päästä. Ei ole tossakaan mitään. Vaan tässä nyt illan mittaan muutama pelivideo siitä sun tästä pelistä, että saadaan lisää noita. Toi sinänsä kannattais säästää susien ajalta, mutta kun sitten toisinaan, jos sen ottaa valoksi tähän, niin sitten nähdään paljon mukavammin niin, että jos ase tuleekin vastaan, niin saadaan se ase puolustukseksi. Sitten tuolla on tosiaan toi alapato vielä, niin siellä on useasti löytynyt jopa 2 asetta
Eli toi pistooli tästä metsästyskivääri niin että saadaan vähän tulivoimaa sitten susia ja noita muita villieläimiä vastaan. Vähän tässä on tosiaan, katos. Tää kannattaa katsoa, minkä ihan joka ikinen aina. Ja avata kaikki kaapit. Tästä tulee vähän pidempi video nyt, mutta eikä se nyt ketään haittaa, nyt kun puheetkin kuuluu sellainen, tai selostuksen saanut tähän sitten, nyt kun sieltä mikin. Olisin mä kaiketi voinut käyttää noissa aikaisemmissa videoissa mun pelikuulokkeidenkin mikkiä, mutta se on niin paskalaatuinen, että se on käytännössä syöpää se ääni, mikä sit tulee. Niin päätin nyt sitten odottaa, että saan tän mukavemman laatuisen mikin tähän mukaan. Nyt mä saisin nyt sanan selostus näille videoillekin sitten, että tekstimuodossa pistää aina. Nyt tää on puukkoja ja mummo tattia. Saatiin vähän huoltoaineksi ja sit jos täytyy huoltoa vaikka lyhtyä, niin sitten saadaan tehtyä haluessaan. Siellä ei löytynyt taaskaan mitään. Ei. Tossa. Sitten toi takki päälle ja sitten toi päälle. Saadaan vähän lämmikettä päälle. Kankaitakin pitäisi ottaa vähän. Ihan sen takia, että saatais noita vaatteita vähän mukavempaa kuntoon. Niin onkin kankaan, mä lähdettiin nyt just puhua. Tästä safkakin löytää jostain aika nopeasti, koska tällä äijällä on aika tyhjä maha tällä hetkellä. Se ei selviä pitkään tyhjän mahaan. Kuvataan aika nopeasti. Tästäkin käytöltä useasti löytynyt ase. Ei taida löytyä tällä. Joo, vai tällä. Toiset tykkäistä sen kun puukko on, niin siinä kauheasti aikaa. Toi lyhty. Ettei tuhota noita soihtuja. Ihan vaan niiden susien kannalta. Pitää ne loitolla aika hyvin, niin säästyy vähän henkisistä ainakin sen puolelle. Kui saatana. Luulen, että täällä on joku helvetin vittu isoja jotain hauottele. Vittu kun lumimies. Niin lisää vaatteita. Kaikki kelpaa. Veisikko tölkkiski kelpaa. Hanskat kelpaa. Löytyis piponymia, niin sit ois kaikki oikein mahtavasti. Plus 0,++. On sekin paremmin kuin ei mitään.
nyt on kaikki, että voi puolta tämän lyhdynkin. Lyhtynkin kuin uutteen. No niin. Tämähän lähtee niinku oikein pallon mainiosti. Pallon mainiosti käyntiin tämä seivi. Täällä löytyisi tykkätäkin solkenaa ja limppua ja kaikkea muuta. Löytyisikö se ase vielä? Niin. Ase vielä, niin sit tois kaikki niinku vallan mainiosti. Tosta ei pääse mihinkään. Ei, lisää polttoaineet. No hemmetti. Kyllä sekin kelpaa. Hope nobody needs this anymore. Tuossa on se takalointa, voi heittää kuihin vaikka saman tein. Tuu ihan kannisikin olla tommosia pikkukippoja mukana, kun ne voi heittää saman tein huiviin. Tässä on sitten aika yleensä semmoinen kohta, niin kuin alapadon loppupäässä. Missä sitä löytyy? No niin. Mitä mä sanoin? Kannatti tulla. Excellent. Siinähän se vanha tuttu mukava kivääri. Tai itse asiassa hän ei ole se vanha tuttu kivääri, vaan toi on uusi. Toi on niinku uusi ase. Tää on päivittynyt viimeisimmästä jaksosta, minkä mä oon tälle kanavalle koskaan kuvannut. Niin tää on päivittynyt. Tähän on tullut lisää aseita, näitä isoja metsästys. Ei ole se niinku perinteinen metsästyskivääri enää ainut mikä löytyy. Ja mulla on niinku siihen 2 panostakin vielä. Tähän lähti niinku, siis jos nyt rehellisesti sanotaan, niin aivan saatana läpinkään niin tämä tallennus. Tämä video sai. Katsellaan täältä lisää vielä kaikki joka tapauksessa, että sitten saadaan kaikki mahdollinen hyvä kama mukaan täältä. Koska kaikki tarvitaan mukaan. Jos tuolta olisi löytynyt toinen ase, niin sit voisi olla vähän kummastunut. Vittu, mitä se sanotaan nyt sitten? Antaa alla. Sitten olisin ihmetellyt, että jos olisi löytynyt toinenkin samasta tilasta, samaa niin räjähdystä. Niin tässä tallennuksessa. Tai tällä vaikeustasolla. Yleisesti se on, että jos löytää 2 asetta, niin sit se on oikeesti helppo vaikeustaso. Niinkö se just se matkaaja tai sitten se, mikä se toinen helppo oli sitten. No ne 2 helpointa joka tapauksessa nyt sitten. Niissä löytyy luultavasti niinkö 30 kertaa vielä enemmän mitä normaalisti. Nyt voitais semmonen tempaus, että pistetään tulee tohon noin. Ja lämmitetään muikki tai 2 safkaa tälle ukolle, että se jaksaa vähän ja sit otetaan pienet kaunosuunet tossa. Et oo tosissas. No, pistetään tollu sitten. No niin, eiköhän toi on hyvä. Toi pois. Sitten
valmista. Ei. Sijoita. Laitetaan toi ensin. Toi ensin tosta, niin saadaan huonokuntoisimmat pois. Huonokuntoisimmat pois, niin noin ensimmäisenä. Otas ottaa toi on huonokuntoisimmasta kuivamalista. Syödään se. Toi tosta. Noin. Toi. Ja loput vettä sitten. Koska vettä saa helpommin. Sitten. Semmoinen 2 tuntia lepii tossa sitten ja jatketaan matkaa. Mä nyt en jaksa mennä noihin muihin huoneisiin. Täältä löytyy vielä 2 vai 3 kappaletta, koska mä löysin jo kaiken mitä mä halusin löytää. Me voidaan jatkaa matkaa. Toi nyt voidaan tutkia tosta ohi mennään ohi tosta niin. Sitten hei ja kiitos. Voitais mennä tonne leirintäkeskukselle. Sitten katsomaan sen luutit. Tuolla olisi ruokaa. 3 kutia. Noita. Tässä 4. Odottaa. Sitten moi. Sitten mulla on 4 noita klapeja. Niin mä saan sitten nuotion päiväkuuhommiin, saadaan saalista. Mulla on samanlainen tähti kuin toisessa. Vaan saataisko kunnon satsi? Toi on kyllä naajas. Siinä ei ole yhtä paljon lihaa kuin ojauksessa. Otetaan taas hämmisen olkaa. Löytyykö isompia? Ei oikein löydy. Otetaan tosta yksi naajas pois. Tää nyt ei oikein mennyt hyvin.
tuulee sillä tavalla, että päästään mahdollisimman lähelle. Sinne meni 2 kutia hukkaa. Täytyy katsoa, jos löydetään se jossakin kohtaa. Siitä tukea päältä sähkö. Katsotaan, jos löydetään tästä jostain, koska kyllä se vajeen hukkaa sit kuolee tähän johonkin lähistölle. Ja me saadaan se sitten. Saadaan se kyllä sitten. Mutta nyt meidän on pakko lähteä sinne mökille päin, koska muuten me jäädytään tänne pihalle. Ja sitä me ei välttämättä ihan haluta, että me jäädytään. Taas näin. Tuossa olisi tietty yksi suden jättävä jaoto, mikä on syömäkäynnöinen, mutta nyt ei ole aikaa katsoa sitä ja ottaa lihoita talteen. Tässä on tämäkin katsottavana. Täällä oli tietenkin evolveri panoflaali, mutta ei muuta. Paitsi tämä oikea tapa aina on soidut. Niitä kannattaa haalia aina kun niitä vaan löytyy. Koska noi soidut on enemmän kuin enemmän kuin 10 kertaa pelastanut suden kanssa tappelun joutumisesta. Taas nyt viittiin vielä sähettä. Ei ois pitkä matka enää. Tuli tästä pelistä mun taas mieleen jos tai oivasti kaikki kattoo mielellään semmosia haastevideoita, että tehdään niin kaikenlaisia haasteita sun muita, missä niinkö just joka pyöräillään joku tietty ihan hullu hullu systeemei.
niin semmosia niin, haastejuttuja, niin voisin alkaa tekemään. Mä tossa hetki sitten teinkin sellasen, ois kova ollut, sanotaanko vuosi vai 2 sitten, niin tein semmosen niin haastetta, niin mä ajelin tuolta entisestä kotipaikasta, niin ajelin polkupyöräjän kanssa sieltä meidän mökille tänne, missä mä nyt asun, niin tai emme siellä mökillä asu, mutta samassa kaupungissa, missä se niin on. Niin, pyöräilin kotota sieltä sinne mökille saakka. Ja siinä on välimatkaa kiertoteineen melkein 115 kilsaa. Niin pyöräilin sen. Ja pääsin niinku perille saakka. Ihan että ajoin sen kitsisemättä mukisen, mutta Something's gotta go. niin että semmoiset kaikki haastehommat onnistuu ja mullahan tässä on niinkö on ideana muitakin hommia toteuttaa, etenkin jos tää YouTube ja kaikki muut niinkö tällaiset sosiaalisen median hommat lähtee toimimaan, niin toteuttaa sitten tämmönen niinkö haastesydämi. Ihan sen takia, koska mä kiinnostais tehdä tommosia. Haluaisin niinkö tehdäkin tommosia videolle. Se on vaan, että se yleisesti vaatii vähän niinkö alkupääavaa ja semmosia muita systeemiä, et niitä pystyy toteuttamaan. I think I can use this. Toteuttamaan niitä haasteita. Ja sit tietty yksi mikä on niin, mikä helpottaisi ja auttaisi tietty, mitä mä toivon, että tätä kanava tulee saamaan, eli yhteistyökumppaneita. Plant fuel. Could be Niin, useful. että ketkä voivat auttaa ja myöskin jopa ehkä mahdollistaa sitten tämmöiset haastejutut. Eli esimerkiksi yksikin, jota teki tämmösen haasteen, niin Might be able to use this stuff to niin make something. yksi firma lähti, tämmönen polkupyöräjäfirma lähti sponssasi pyöjät niille. Tai haastetta vaiten sitä hintaa vasten, että se firma sai videonäkyvyyttä aika isoltakin alueelta, niin tää olisi niin semmoinen tavoite niin päästä mulla. Pystyisin tekemään samaa ja antamaan niin firmoille mainoskampanjoita, jopa niin mainoskampanjaa niin, että mä voisin mainostaa jopa isostikin jotakin firmoja niin, että ne lähtis tämmösiin hullutuksiin ja sitten kaikki mun projekteihin mukaan. Ja no esimerkkejä on Suomituben yksi suositumista ajassa ja ukoista, eli Taivaalla koski iso jalka, eli Pölväjiksi. Ja sitten on tietty vatsa, eli Matti Iloniemi. Sitten Mauno kikkailee ja kaikki nämä muut, ketkä sitten säätelee noiden vehkeiden kanssa, niin hekin saavat niinkö kaupallisia yhteistyötä, kun esim. Kaiveterilta sun muuta, niin on vähän niinkö tavoitteena saman kanavatilanteen hommaaminen, tai niinkö kasvattaa kanavaa niin, että tulee mahdollisuuksia tehdä tämmöisiä asioita. Mut siihen tietty menee aikaa. Täytyy jaksaa tehdä töitä sen eteen ja niin poispäin. Eiköhän mä tuu siinäkin jolla omalla tavallaan onnistumaan. Se nähdään sitten jossain kohtaa. Mutta joo. Otetaan niin muutama tunti aikaa. Mä veikkaan, että video alkaa olla se vajaa puolen tunnin mittainen, niin
just kun söin, niin mä sain tunnin nukuttua, että peli tallentaa sitten tähän kohtaan, kun mulla on maha täynnä ja nuo kokonaan pois. Ja pistin hienosti julki. No niin. Pilas taas. Joo, se on 35 minsaa. Joo, niin. Kiitos kun jaksatte katsoa tähän saakka videon ensimmäisen jakson Long Darkia selviytymismoodia. Muistuttaa eli tilata, tykätä ja mahdollisesti jopa jos niin haluaa niin jakaa ja jatkaa videoiden katsomista. Mutta joo, jatketaan seuraavassa osassa. Hei hei!